Moi taas kaikille. Mä tein tuossa 9 kuukautta sitten tuollaisen Storytime-videon, ja se oli aiheesta pahimmat epäonnistumiset keppareilla. Eli mä kerroin siinä just niitä mun pahimpia epäonnistumisia ja loukkaantumisia, mitä mulla on käynyt keppareiden kanssa. Se oli silloin suht suosittu video ja sen alle paljon kommentoitiin, että voiko tehdä lisää tällaisia storytimeja eri aiheista. Joten mä ajattelin nyt tehdä taas tällaisen storytime-videon. Eli tällä kertaa aiheena on, että miten mun keppariharrastus on muuttunut vuosien varrella. Ja videon mä nyt koostin jotenkin aiheeseen liittyen, eli tässä on kaikkia vanhoja videoklippejä ja mahdollisesti myös kuvia sitten noilta menneiltä vuosilta. Niin näette vähän millaista mun harrastus silloin on ollut. Eli aloitetaan nyt sillä, että mä oon tosiaan syntynyt vuonna 1999, eli täytän tänään vuonna 21 vuotta. Ja se oli about siinä 2000 vuonna, kun mä olin 1-vuotias, niin sain sen mun ensimmäisen puukepparin. Se oli siis kaupasta ostettu puusta tehty keppari, jossa oli sellaiset kädensijat. Ja no tietysti mä nyt niin kuin en silloin ihan vauvana sillä leikkinyt, mutta sitten vähän myöhemmin mä rupesin niin kuin leikkimään sillä. En nyt mitenkään hirveän niin kuin aktiivisesti, että se oli yksi lelu muiden mukana. Sitten vuonna 2004, kun mä olin ala-asteella, niin mä muistan, mä sain synttärilahjaksi yhdeltä mun kaverilta sellaisen ruskean kaupankepparin. Ja mä sain sen lahjaksi, koska mä olin pienenä suht kova heppatyttö. Joten mun silloinen kaveri oli päättänyt, että se ostaa mulle kepparin synttärilahjaksi. Ja mä tykästyin silloin aika paljon siihen keppariin. Ja no ekana vuonna mä en niin kuin hirveämmin varmaan sillä ratsastellut. Jonkin verran kuitenkin. Sitten vuonna 2005, kun oli mennyt about vuosi siitä, kun mä sain sen kepparin lahjaksi mun kaverilta, niin mä päätin perustaa tallin. Se kulki silloin nimellä Poni Laakson keppiostalli. Ja tosiaan mä olin alkanut tekemään kaikkia sukkakeppareita, joten mulla oli silloin jo muutama heppa ja päätin tosiaan perustaa sen tallin. Ja sitten siitä 2005 vuodesta noin 2010 vuoteen asti siinä harrastelin vähän sellainen niin on-off meiningillä. Mä muistan, mä pidin tosi ahkerasti just silloin niin liikutuslistaa ja mulla oli sellaisia vihkoja, joissa oli kaikkia mun hevosten tietoja ja sit tietoa tallista ja tälleen. Mulla ei valitettavasti ole näistä vihoista näy yhtäkään tallessa. Olisi ollut kiva näyttää teille, että millaisia muistiinpanoja mulla oli siellä. Ja sit kans tuossa mä tein just niinku sukkakeppareita lisää ja sitten me tehtiin jossain vaiheessa äidin kanssa ensimmäinen kangashevonen. Mutta muita kangasheppoja mä en niinku vielä silloin tehnyt. Joskus about vuonna 2010, kun mä olin 11-vuotias ja ehkä just 2010 mä rupesin hankkimaan niinku lisää keppareita, just jotain kaupan keppareita. Ja sit mä kans ostin niinku ekat itse tehdyt kepparit joltain toiselta harrastajalta. Ja mä muistan, toi oli sellaista aikaa, kun mä tykkäsin tehdä puutarhatuoleista ja jostain lankuista tonne pihalle sellaisen tarhan ja sitten mä menen aina mun keppareita sinne. Ja just sitten tykkäsin ratsastella niillä paljon. Ja 2012 vuonna me pidettiin, tai siis äiti piti sellaista heppakerhoa, jossa pääpainotuksena oli hevoset tietysti, mutta sitten meillä oli kans joitain kepparijuttuja siinä ja pidettiin muun muassa keppihouskisat, eli ne oli ensimmäiset ja no tähän mennessä ainoat, jos leirikisoja ei lasketa, niin mun tallissa niin järjestetyt kilpailut. Tosiaan tuolloin 2012 myös pidin tunteja kavereille ja sitten mulla oli veljen kanssa, kun se oli pieni, niin sellainen vihko, johon tavallaan se sai kerätä merkkejä aina tietyn pituisista ratsastustunneista tai tietyistä lajeista, mitä mä niinku pidin sille keppareilla. Ja sitten myös mä noilla huijakoin sain about ensimmäisen puhelimen, niinku kamerakännykän. Ja sitten mä aloin myös kuvaamaan kans joitain videoita jo. Ja sitten tässä taustalla nyt näettekin jotain noita todella hyvälaatuisia puhelinvideoita. 2013-2014 varmaan siinä vaihteessa, mä en ole varma, että kumpi vuosi se oli, kun mä tapasin mun silloisen parhaan kaverin, joka myös harrasti keppihousia. Ja oikeastaan mä löysin sen just silloin, kun mä ostin sieltä hevosen ja todettiin, että me asutaan aika niin kuin lähekkäin. Ja tämän tyypin kanssa sitten tuli paljon ratsasteltua keppihousilla. Ja sitten se myös opetti mua tekemään hevosia. Eli mä oon häneltä oppinut tosi paljon just hevosten tekemisestä. Ja siitä mä sain sellaisen innostuksen, kun se opetti just mua tekemään kangaskeppihousia ja kaikki erilaisia varusteita, niin mä aloin tekemään sit useampia keppihousia ja muun muassa silloin mä oon tehnyt ton pojun. Huhtikuussa 2014 mä perustin mun blogin ja tuona vuonna mä kävin ekoissa kisoissa myös. Mä kävin ainakin koulukisoissa, estekisoissa ja sitten joissain
muissa kisoissa, joissa oli enemmän lajeja, mutta ne oli sellaisia suht pieniä kisoja vielä silloin, että kepparikisat ei ollut niin kuin hirveän isoja vielä silloin ylipäätään. Ja myös 2014 vuonna niin mä aloin myymään ensimmäisiä mun keppareita. Ennen sitä mä en ollut niin kuin edes pystynyt kuvitella, että kuinka jotkut pystyy myymään keppareita, koska mä olin niin kiintynyt niihin mun hevosiin. Ja sitten mä myös muokkailin niitä joita mun vanhoja heppoja. 2013-2014 mä olin tosi aktiivinen ja erityisesti mun blogi oli just silloin aktiivisimmillaan. Ja mä ratsastelin tosi paljon kavereiden kanssa, sain uusia kavereita kepparipiireissä. Myös tuolloin 2014 kesällä mä pidin mun ensimmäiset leirit. Mutta toki ne oli sellaisia, että siellä oli vaan kavereita ja no yhden leirillä oli yksi ihan ulkopuolinen harrastaja, joka saatiin sinne. Ja tuolloin myös julkaisin jo blogin joitain videoita. Ja sit mä aloin myös pikkuhiljaa julkaisemaan niin YouTubeen noita videoita, jotka oli tarkoitettu mun blogiin. 2015 vuonna sitten oli toinen leirikesä ja sinne leirille saatiin jo paljon enemmän ulkopuolisia tyyppejä. Ja tapasin myös tänä vuonna sitten uusia tosi hyviä parhaita kavereita. Kävin joissain kisoissa ja sitten mä aloitin myös 15 vuonna tekemään tilareita. 14-15 vuonna mä oon ollut niinku aktiivisen YouTubessa, mä oon julkaissut niiden videoita ja mä oon myös ollut varmaan keppariharrastuksen parissa niinku, ratsastuksen puolesta aktiiviset. Mä ratsastin tosi paljon tuolloin keppareilla. Ja 16 vuonna oli sitten 3. leirikesä. Kisasin tosi paljon tosiaan vuonna 2016. Ja sitten just ratsastelin eniten varmaan niin kuin kavereiden kanssa. Mutta toi vuosi oli aika silleen niin kuin vaikea, että mä en niin kuin yksin enää viittinyt ratsastaa. Jossain vaiheessa 2016 vuonna mä sitten lopetin virallisesti niin kuin keppareilla ratsastamisen, koska mulle tuli vähän niin kuin joka puolelta painetta siitä niin kuin ihan IRL-elämässä kuin sitten niin kuin netin puolella. Että mä olin niin kuin jo 17-vuotias ja mä ratsastin keppareilla, että se oli niin kuin noloa. Tein sen päätöksen, että mä lopetin ratsastamisen, koska mulla oikeasti niin kuin meni motivaatio siihen. Mutta en mä pelkästään sen paineen takia niin kuin lopettanut ratsastamista, että mulla oli muutenkin niin kuin motivaatio ollut tosi alhainen pitkään. Ja mulla rupesi just loppuun se mielikuvitus siihen keppareilla ratsastamiseen. 2017 vuonna mä kuitenkin jonkin verran satunnaisesti ratsastelin vielä niin kuin yksin. Ja sit just ton yhden kaverin kanssa tuli ratsastettua jonkin verran myös. Vaikka mä olin niinku virallisesti lopettanut sen ratsastamisen, jotta mä en niinku aktiivisesti enää missään nimessä niinku ratsastellut. Ja myös oli sitten 4. leirikesä ja tähän mennessä viimeisin. Leirejä toivottavasti tuun vielä tulevaisuudessa pitämään, kun siihen löytyy sitten sellainen sopiva ajankohta. 2018 vuonna mä keskityin eniten just myytäviä tilareihin, plus sitten someen, eli jonkin verran vielä blogiin, sitten Instagramiin ja YouTubeen. Ja sitten mä kuitenkin vielä muutamia kertoja ratsastelin mun kaverin kanssa. Ja tein päätöksen jossain kohtaa, että mä alan panostaa YouTubeen ja vähintään kerran kuukaudessa teen yhden videon. Ja sitten viime vuonna oli 2019, se oli lähinnä myytävien ja tilareiden tekemistä. Ihan siinä alkuvuodesta mä kävin pari kertaa vielä ratsastamassa mun kaverin kanssa. Tai no, ratsastamassa. Se oli lähinnä noin 2 viimeistä vuotta sellaista, että me pelleiltiin kepparilla ja välillä hypittiin jotain estettä tuolla. Ja joo, jokainen siis saa ratsastaa keppareilla. Mä en niinku mitenkään ajattele, että se on noloa, mutta multa iteltä on loppunut mielikuvitus siihen täysin. Ja mä oon ihan tyytyväinen siihen, että mä saan näitä tehdä tilareina myyntiä ja just kaikkia varusteita. Ja sitten on tää YouTube ja Instagram tällaista. Se riittää mulle ihan hyvin ja olen tyytyväinen siihen tällä hetkellä. Ja myös jatkossa, etenkin tää 2020 vuosi, mä edelleen teen myytäviä tilareita, eli jatketaan tällä samalla, mitä se nyt on ollut pari vuotta pääasiassa. Noin aktiivisina vuosina 14 eteenpäin, niin mulla oli tuossa Leikkimökissä myös keppari ja talli. Ja pidin siellä justiin aina kesäisin heppää. Plus sitten satunnaisesti vei justiin tarhaan ja laitumelle niitä. Mut sitten viimeinen vuosi, kun mulla oli toi niinku kesätalli tuolla, niin mä en vienyt oikeastaan keppareita laitumelle, paitsi varmaan kerran tai pari, kun mä otin niistä jotain laidunkuvia. Joten mulla silloin ei niinku enää ollut koko aikaa niille laidunta, niin kuin joskus silloin pienempänä. Oli koko kesän aidattu joku alue tonne. Silloin alkuvuosina, just kun oli paljon aikaa harrastaa keppareita, niin mä pyrin tekemään siitä sellaista tavallaan aidon tuntusta, että justiin vein laitumelle, ratsastin, ruokin, harjasin kaikkea tällaista, mitä niin oikeillekin hevosille. Elikkä pienenä yhteenvetona voisi todeta, että mun keppariharrastus on muuttunut suht paljon. Aluksi oli panostus justiin siinä ratsastamisessa,
Eli tykkäsin tosi paljon ratsastaa. Ja sitten jossain vaiheessa tuli, että tykkäsin myös tehdä heppoja ja ratsastin tosi paljon. Eli mä olin sellainen niin tosi aktiivinen, että niin joka päivä tein jotain kepparijuttuja. Ja suunnilleen joka päivä ratsastinkin niillä jossain kohtaa. Ja siitä se muuttui enemmän siihen käsityöpainotteiseksi. Ja nyt se on oikeastaan täysin käsityöpainotteista ja sitten somepuolta. Joten toivottavasti viihdyitte tämän pienen tarinatuokion ääressä. Jättäkää ihmeessä kommenttia, että miten teidän keppariharrastus on muuttunut ja milloin olette alkanut harrastaa keppareita ylipäätään. Ja muistakaa, että voitte aina ehdotella, että mitä videoita mä tekisin. Koska mä teen näitä videoita teitä varten, niin mä haluan myös kuunnella teidän mielipiteitä, että mitä te haluatte nähdä. Ja eipä sitten muuta kuin, että ensi videoon taas. Moikka!